haastatteluun. Ja, kiitos, kiitos itsellesi. Aloitetaan vaikka sellaisesta, että jos kerrot vähän, mitä siviilissä teit. Mä en hirveästi voi kertoa, koska mä paljastaisin muuten itteni täysin, mutta sanotaan näin, että mä olin sosiaalityöntekijä. Joo. Miten sosiaalialalla. Tämä Ukrainan sota syttyi, niin missä sä olit silloin? Muistatko, mitä se niinku vaikutti sinuun, kun sä kuulit tästä, että se sota nyt on alkanut? Joo, kyllä mä muistan. Mä olin ampumaradalla silloin. Se on se mun viimeisin muistikuva siitä, että keskusteltiin kaverin kanssa asiasta. Kaveri lähti silloin tänne. Lähti saman tien. Pyysin mukaan, mutta sanoin, että mä en pääse vielä. Missä vaiheessa sitten itse päätit? No se sota tuli koko ajan vaan lähemmäs omaa elämää. Että se rupesi ottaa niin paljon niin kuin omasta ajasta ja energiasta muutenkin pois. Niin sitten mä päätin jossain vaiheessa, että kyllä mä niin tuun tänne näin. Että Koitin tehdä keräyksiä, mutta se ei sitten riittänyt mulle. Mites tun lähiomaiset ystävät oli mieltä siitä, kun sä kerrot, että nyt lähden Ukrainaan? No mä oon saanut tosi hyvän tuen sieltä. Ei se olisi ollut muuten mahdollista tulla edes tänne, jos se ei olisi ollut niin hyvä tuki. Millainen armeijatausta sulla itsellesi on? No mä olin tarkkaampujana tuolla Lapissa. Ja mihin tehtäviin sitten täällä Ukrainassa hait? No, mulla oli jo valmiiksi yksikkö, mihin mä tulin. Mä en sitä vitti sanoa sitä yksikköä. Joo, ei tarvitse. Joo. Mutta mulle annettiin tämä kaveri sitten. Katsottiin, että mä oon sopiva tähän hommaan. Tämä on niin piipun pituus on ainakin semmoinen, että tarkkuuskivääristähän tuokin menee. Tämä on niin sanottu munanjatke. No, tai hakkaa minkä tahansa pemarin tuo. Että. Miten sujuvasti tämä haku kautta hyväksyntäprosessi sujui? No, mun puolesta oltiin jo puhuttu täällä näin, että ei siinä mitään ongelmaa ollut. Että nykyäänhän tehdään, kaikki joutuu tekemään soppari, että sit siinä menee se oma paperisotaa härdelli, että se aika, mitä se vie asia sitten, niin sitten hommat alkaa. Ja minkä maalaisten ihmisten kanssa olit joutunut tekemisiin ja ketkä heistä ovat mainitsemisen arvoisia ja miksi? Mä voisin sanoa, että nämä tyypillisimmät niin kuin länkkärit niitten kanssa on ollut tekemisissä ja kenen kanssa mä viihdyn tehdä eniten, on suomalaisten kanssa. Joo. Montako luovia konekiväärin perästä löytyy? Joo, no niistä ei puhuta. Joo. Ei yhtään. Niin mä katsoinkin ihan tuoreja. Ikimuistoisin taistelukokemus. No, joo. Tässä tulee, dronella jahdattiin ja maalitettiin yhteen asuntoon ja kun sieltä poistuttiin, niin sitten se räjäytettiin sen jälkeen. Mutta oltiin ehditty alta pois. Joo. Tosin tuurilla tietenkin alta lähdettiin pois. Se oli semmoinen läheltä piti tilanne. Joo, tämä sota on yhtä läheltä piti tilannetta. Säkällä täällä selvitään. Voitko kuvella vastustajamme, heidän varusteita, aseistusta ja taktiikkaa sodan alussa? No mä en sodan alusta osaa sanoa. Olen nähnyt tietenkin niitä varusteita, mitä eBay sitten myydään, mutta laidasta laitaan. On hyvin koulutettuja ammattilaisia ja sitten on ihan täysin semmosia bussikuskeja, voisin sanoa näin. En mitenkään halveksi bussikuskeja, vaan vertauskuvannollisesti. Ja teen niin kuin ammattisotilaita, että siellä on kerätty sitä sun tätä. Ja, joo.
Miten sitten tätä Ukrainan armeijan ammattitaitoa, sotilaiden taistelutahtoa, motivaatiota ja moraalia kuvailet? Moraali on hyvin korkea. Rotaatiot saisi olla varmaan vähän tiheämmät, ainakin etulinjassa. Tosi kuluttavaahan tämä sota on kaikille. Ei siitä pääse mihinkään. Mutta taistelutahtoa kyllä riittää. Taso ei ole sillä tasolla, mitä tahto, mut koko ajan mennään eteenpäin. Että isoja harppauksia koko ajan niin kuin ollaan otettu. Mitä sä oot mieltä, miten niin kuin EU:n, Yhdysvaltojen ja tämän niin kuin länsikoalition pitäisi tehdä tässä tilanteessa, kun ollaan ja vuosi kulunut jo tätä sotaa, ihmisiä on kuollut satoja tuhansia, haavoittunut? Varmaan paras vaihtoehto olisi se, että Ukraina liittyisi NATOon ja NATO puuttuisi asiaan, mutta varustuksia tietenkin, että avustus ei saa missään nimessä loppua. Ja minkä tyyppistä avustusta? Tarvitaanko täällä lisää vaippoja vai aseita? Ehdottomasti aseita ja nimenomaan tykistöohjuksia, pitkän kantaman ohjuksia, niitä ehdottomasti paljon. Näkyykö Suomen... Droneja. Niin. Joo. Näkyykö Suomen valtion lähettämä sotilasapu rintamalla? Ei kyllä omalle kohdalle ole sattunut. Entä tuleeko Suomen puolustusvoimilta, viranomaisilta ja poliitikoilta mitään tukea virallisesti tai epävirallisesti? Jos tulee, niin mitä? Jos ei tule, niin mitä toivoisit heiltä? Minkälaista apua ja tukea? Ei ainakaan omalle kohdalle ole osunut mitään. En mä nyt mitään erityistä apuja sinänsä koe tarvitsevani. Et kunhan vaan ne ihmiset, jotka täältä tulee, niin niitä ei missään nimessä unohdettaisi, ettei sitten kukaan niin syrjäydy. Et niin kauan kuin se on Suomessa laillista lähteä tänne, niin kauan sitten se vastuu myös pitää ottaa. Että ei, kaikki ei vaan halua olla sitten konttorityössä tai missä työssä nyt tahansa, että joku kaipaa elämään jotain muuta syvyyttä. Ja tää on niinku, tää on semmonen paikka, mihin moni tulee, se vaan yksinkertaisesti on niin. Joo. Miten sanotaan haavoittumisen yhteydessä, niin onko teille selkeästi tiedossa, että mitä tapahtuu, korvataanko sitä haavoittumisia millään tavalla Ukrainan valtion toimesta? Vai mikä se tilanne on? No, niitä on nyt paljon otettu pois, että korvausvastuuta ei ole niin hirveästi enää Ukrainalla. Mutta tietenkin hoitoon kyllä päästään, pitäisi ainakin päästä, mutta ainahan se totta kai se olisi turvallisempaa, jos tietäisi, että suomalaiset on taustalla, että ehdottomasti. Miltä kuulostaa semmoinen, niin kuin Suomi-Ukrainan maanpuolustuksen yhdistyksessä ollaan keskusteltu semmoisesta asiasta, että otettaisiin jokaiselle suomalaiselle taistelijalle vakuutus, mikä kattaisi se mitä niin kuin Ukrainan valtio korvaa, mikä korvaa, ihan oma haavoittumisen yhteydessä tulisi joku kiinteä korvaus ja myös tämä evakuointikuvio olisi myös semmoinen niin kuin selkeä ja olisiko semmoisesta hyötyä? No semmoisesta olisi kyllä tosi paljon hyötyä, että varsinkin toisi sitä semmoista luottoa siihen, että homma toimii, koska moni on nähnyt, miten täällä sitten ollaan toimittu jossain paikoissa, missä se hygieniataso ei ole niin korkea, kyllä niin kuin ehdottomasti on suomalaisilla toivomus, että Suomeen päästäisiin hoitoon, että kyllä se niin kuin näin on. Että passataan niin kauan hoitoja täällä, kun vaan mahdollista, sanotaan näin. Onko sulla tiedossa, kenen puolen kääntöä ja mitä tehdä haavoittumisen yhteydessä ja miten Suomeen evakuointi sitten järjestyy? No, ainahan tietenkin kannattaa, jos tänne tulee, niin tehdä semmosia omia päkäpläänejä, että miten pääsee pois. Että ne on oikeastaan ne, minkä varassa sitten itse on. Että. Joo. Mitkä terveiset haluat lähettää niille suomalaisille, jotka haluavat tulla puolustamaan Ukrainan itsenäisyyttä? No,
reipasta taistelutahtoa ja ei mitään, että jos te tuutte, niin tulkaa hyvällä motivaatiolla, että ei mitään perseilyä niin kuin missään nimessä, että niin kuin, että täällä on kaikkien suomalaisten maine kyseessä, että olkaa sitten helvetin sarmasti, jos te tänne tuutte. Minkä alan asiantuntija tai kouluttaja Ukrainassa tällä hetkellä tarvitaan? No, ihan laidasta laitaa, mutta sanoisinko, että kommunikointi tulenjohto ja ne on varmasti ne niin kuin suurimmat, mutta on ihan laidasta laitaa. Miten isänmaalliset suomalaiset voisivat auttaa Ukrainan puolustavia suomalaisia? Mistä kaikesta teillä on pulaa ja millaista tukea haluatte taustajoukoilta kotimaassa saada? No, avustusten varassa täällä kaikki on, että tää on tämmöstä sotaa ja kilpailua avustuksista, että siellä on parhaat avustukset, niin sillä meneekin sitten parhaiten, että sanotaan näin, että suomalaisilla menee täällä hyvin, jos avustukset on kohdillaan, ja just tällä mä tarkoitan sitä, että ei mitään perseilijöitä, että homma suomalaiseen moraaliin ja periaatteen mukaan, että ne menee niin kuin sinne, minne kuuluukin sitten ne rahat ja avustukset. Mites tekisit Putinille, jos tulis vastaan? Sanoisin, että olisikohan aika lähteä kotiin pysyä siellä. Että mitä toivottaisit Ukrainan urheilla kansalle? Kestävyyttä, taistelutahtoa. Sitä tullaan vielä tarvitsemaan paljon. Kiitoksia. Sitten jos voit lähettää terveisiä tai kiitoksia jollekin. No, kaikille suomalaisille terveisiä. No niin, kiitoksia.